Se onkin viikko 40 nyt ja tätä periodia, tätä parin viikon periodia nyt sitten tässä pohditaan ja mä lähdin tuosta rahapolitiikasta liikkeelle, koska se on se toinen tärkeä asia ja sitten meillä oli tuo Fedin kokous tässä näin, niin on hyvä käydä läpi, että mitä siellä nyt sitten oikeasti sanottiin. Ja mullahan sellainen tapa, että mä pyrin aina kuuntelemaan ihan sen alkuperäisen esityksen, eli sen Powellin esityksen tai sitten Lagarden esityksen, että mitä ne siinä sanoo. Koska sitten kun lueskelee muiden kommentteja, niin kun me saadaan noiden suurten investointipankkien kommentit, niin niissä yleensä on sitten vähän niin kuin se oma viesti ja poimitaan niitä omia asioita sieltä keskuspankkien puheesta. Tämä niin kuin Fedin kokous nyt sitten, se oli tuon korkopäätöksen osalta kyllä aivan ennakoitu. Eli korkoa pidettiin tuossa 5,25% mä sanoisin näin, että ja tämä onkin kyllä nyt näin, että tuo data tai talouden kehitys, mitä me ollaan nyt nähty, niin se olisi kyllä puoltanut sitä, että korkoa olisi nostettu. Mutta sitten kun mä kanssa lueskelin noita Fedin jäsenten kommentteja ennen kokousta, niin kyllä siltä niin kuin tietystä kohdista näki aika jotenkin selkeästi, että nyt oli jo päätetty hyvissä ajoin, että ei tehdä mitään, skipataan tai pidetään paussi ja siitä sen viestin sai, että nyt se jää tuo korko tuohon 5-25 ennalleen. No tähän mun mielestä sopii hyvin se, että sit kun kuitenkin katsotaan sitä ennustetta, mikä Fedillä on, niin siellähän on vielä yksi koronnosto jäljellä, eli se menisi tuo alaraja tuonne 5,5-5,6 menisi se efektiivinen korko. Eli se data on ollut sen verran vahvaa, että sen perusteella nyt sitten, jos mitään merkittävää ei tapahdu, niin tämän vuoden lopussa ennen loppua, niin korkoa nostetaan sitten vielä yhden kerran. No tämä on nyt sitten mun mielestä ongelmallista, että jos data kertoo, että korkoa pitää nostaa, talous on ylikuumentunut, ja tavoitteena on tuoda inflaatio mahdollisimman nopeasti tavoitteeseen, niin miksi sitten ei nosteta korkoa, jos kuitenkin ollaan sitä mieltä, että korkoa pitää nostaa. Tämä häiritsi minua tässä kokouksessa ja sitten Fedihän vastasi nyt sitten tähän pohdintaan tai kritiikkiin sillä tavalla, että nyt ollaan nostettu niin paljon korkoja jo, että on mahdollisuus olla varovainen. Sitähän tämä on varovaisuutta, kun ei nosteta, vaikka on tarvetta. No mä itse tämän näen kyllä taas toisella tavalla, että mä näen sillä tavalla, että korkoja on nostettu sen takia ripeästi, koska Fed oli niin pahasti myöhässä korkojen noston aloittamisessa. Eli tämä argumentti, jota he käyttää, niin musta se ei ole hyvä, se ei päde. No sitten tähän liittyen nyt sitten Fedi sanoo selvästi, että kehitystä pitää tapahtua lisää, jotta inflaatio laskee tavoitteeseen. Ja se kehitys on juuri sitä, että talouden pitää hidastua. Ja sitten siihen liittyy se, että jotta se hidastuisi, niin korkoa pitää nostaa. Mutta joo, siis edelleen tämä projekti on kesken. Sehän on tämä asia. Ja talous on liian vahva. Ja sitten sieltä taloudesta nostettiin kaksi sektoria erityisesti esiin, ja toinen on vahva työmarkkina ja toinen on sitten vahva kulutus. Ja niinhän me ollaan tässä nähty, kun tuota dataa on seurattu, että nämä kaksi asiaa sieltä selvästi nousee esiin ja kertoo siitä, että kasvu on liian vahvaa ja kasvu pitää saada sitten alas, jotta inflaatiokin tulee alas. Inflaatio tuskin tulee alas ihan itsestään, vaan se riippuu siitä, että mikä on kysyntä, eli mikä on se kasvunäkymä. Sitten toisaalta Fed ihan selvästi haluaisi erottaa
erottaa tämän kasvun inflaatiosta, vaikka kuitenkin itsekin toteaa, että kasvu pitää saada alas, jotta inflaatio tulee alas. Mutta he kuitenkin haluaa sen erottaa ja sanovat, että kasvu on ihan hyvä asia, että talous kasvaa. Tämä mun mielestä liittyy nyt vähän tämmöiseen poliittiseen tilanteeseen, että niin kuin keskuspankin on vaikea sanoa ääneen sitä, että he tuovat kasvua alaspäin ja nostavat työttömyyttä. Tämä on poliittisesti vaikea sanoa, vaikka se on kuitenkin se de facto asia, mitä tässä nyt sitten pitää tehdä. Jostain syystä se on vaan vaikea sanoa, ja sitten kun kuuntelin sitä toimittajien tilaisuutta, niin kyllähän siellä koko ajan tuli sellaista viestiä, että minkä takia tässä nyt korkoa nostetaan niin paljon, kun sitten siitä tulee haittaa taloudelle. Mutta kun tämä koko homman idea on se, että siitä tulee haittaa taloudelle, jotta se inflaatio saadaan alas. Mutta peli on nyt lähtenyt tähän peliin sitten tietyllä tavalla mukaan ja haluaa välttää tällaista huonoa leimaa, että he nyt sitten tuovat kasvun alas ja nostavat työttömyyttä. Näin mä sen tulkitsen. No sitten mä laitoin tuohon taas inflaatiomittareita, ja näitä inflaatiomittareita on monen tyyppisiä, ja mä oon käynyt sitä tarjontapuolen ja kysyntäpuolen komponenttia läpi, headline ja ydininflaatiota läpi, ja nyt mä laitoin tähän tällaisen jaon, että on syklinen inflaatio ja ei-syklinen inflaatio, ja tästä nyt näette, että toi oranssi tässä näin, niin joka on syklinen inflaatio, joka kuvastaa juuri sitä kasvua ja talouden vahvuutta, niin se on erityisesti korkealla. Ja tämä on se tarina, mistä äsken tuossa puhuttiin, että tämä pitää saada alas, eli se kasvumomentum pitää saada sieltä alas, niin sitten se inflaatiokin tulee sieltä alas. Näin. No, tämä oli ensimmäinen niin kuin asia, tai ensimmäiset asiat, mitkä tuli mulle nyt mieleen. Mutta sitten mennään vähän eteenpäin vielä, ja tämä on vielä minusta tärkeämpi asia, että sitten kun kuuntelin sitä Powellin puhetta, niin sieltä nousee kaksi todella isoa asiaa nyt sitten esiin, ja ensimmäinen iso asia on se, että kun Powellilta kysyttiin, että tämmöinen niin kuin pehmeä lasku, soft landing, että talous hidastuu hitaasti ja inflaatio sitten tulee alas tavoitteeseen, mutta mitään tämmöistä taantumaa tai tämmöistä niin kuin jyrkempää pudotusta olisi tulossa, niin sitä kysytte, että onko tämä nyt se pääskenaario, mikä Fedillä on, pehmeä lasku. Ja tähän Powell nyt vastasi sillä tavalla, että ei, se ei ole pääskenaario, että luonnollisesti se on mahdollista, että tulee tämmöinen pehmeä lasku, no totta kai se on mahdollisuus, sen todennäköisyys voi olla vain pieni. Ja sitten Powell sanoi myös näin, että he tavoittelevat pehmeää laskua. No se on tietenkin päivän selvää, että he tavoittelevat pehmeää laskua, koska Fedillä on kaksoismandaatti. Ja se toinen mandaatti on se, että on täystyöllisyys, ja toinen on sitten, että inflaation tavoitteessa. Mutta nyt tämä juttu on silleen, että tämä pehmeä lasku, josta niin paljon ollaan puhuttu, että kaikki menisi tavallaan hyvin ja inflaatio hävisi vähän niin kuin itsestään tuolta noin, niin se ei ole pääskenaario. No Fed kuitenkin aikanaan keksi tämän soft landing-skenaarion ja toi sitä jatkuvasti esille. Ja myös edellisessä kokouksessa Fedin ennusteryhmä poisti taantuman, eli tämmöisen niin kuin hard landing-tyyppisen asian, poisti sieltä ennusteista. Eli kyllä Fed on mun mielestä ihan selvästi antanut ymmärtää, että tämmöinen pehmeä lasku olisi se asia, joka on tulossa. Ja nyt sitten sanottiin, että no eihän se olekaan pääskenaario. Ja nyt kun mä ajattelen, että mistä syystä tuo markkina on ollut noin vahva, niin kyllähän me tavallaan kaikki ollaan ymmärretty, että se lähtee nimenomaan siitä, että tämä soft landing, tämmöinen, että kaikki menee aika nätisti, niin se on ollut se markkinoiden tärkein ajuri. No nyt ihan niin kuin yllättäen tuleekin sellainen olo, että eihän se ole ollutkaan edes Fedin pääskenaario. Ja sitä pääskenaariosta, mikä se sitten onkaan, niin sitä ei juurikaan ole puhuttu. Eli tämmöisiä mantroja on, ja sitten kun niitä kerrotaan ja
näin, niin markkinahan tarttuu todella mielellään näihin mantroihin ja lähtee siitä sitten sitä markkinaa ajamaan. No, toinen juttu oli sitten se, että kun Powellilta kysyttiin, että no ensi vuosi sitten, niin miten sitten nämä korkojen kanssa, että lasketaanko korkoja, niin Powell vastasi siihen sillä tavalla, että tällä hetkellä kaikkein tärkeintä on löytää riittävän kiristävä taso koroissa. Ja tämähän nyt on se tietenkin se asia, ja tästä tulee se ajatus myöskin, että nyt ei olla ihan varmoja, että missä se riittävän kiristävä taso on. No, Fedin mielestä sinne tulee vielä se yksi nosto, mutta ei me tiedetä, sinne voi tulla sitten vielä toinenkin nosto. Ja kaikki riippuu siitä, miten talous kehittyy. Mutta jos sitten ensi vuonna, eli Powell sanoo näin, että jos sitten ensi vuonna talous hidastuu voimakkaasti, niin silloin mennään sen talouden kehityksen mukaisesti eteenpäin data-riippuvaisesti. Eli se kyllä tarkoittaa sitä, että silloin niitä korkoja sitten lasketaan, jos talous sitä vaatii. Eli tässä ei ole siis mitään sellaista higher for longer, eli siis semmoista, että pidettäisiin pidempään korkoa korkealla kuin mitä ollaan ajateltu. Vaan kyllä se on niin, että keskuspankki tulee toimimaan just niin kuin se data antaa aihetta. Ja kaikki mun mielestä tällaiset niin sanotut tulevaisuuden ohjeistukset, forward guidance, että nyt pidetään korkoa korkealla pitkään, vaikka talous ei olisikaan sellainen, että se antaisi siihen syytä, niin musta kaikki nämä on ihan turhia. Me nähtiin sillä edellisellä vuosikymmenellä, että nämä etukäteisohjeistukset, että niillä ei ole mitään merkitystä. Ja tämä on tämä higher for longer, tämä on etukäteisohjeistus, jolloin tälläkään ei mun mielestä ole mitään merkitystä. Ja jostain syystä nyt sitten markkina on tämänkin lähtenyt jollain tasolla uskomaan tai ainakin toistaa sitä, vaikka siihen tavallaan ei löydy mitään järkevää syytä, että tämmöinen higher for longer olisi olemassa. Mä näen tämän niin, että tällä tavallaan pyrittiin vahvistamaan sitä rahapolitiikan kiristävää vaikutusta ja vähän niin kuin yritettiin sitä, että ei tarvitsisi nostaa sitä korkoa niin korkealle, että sitten saataisiin tällä kommentilla, että no, me pidetään sitten vähän tällä matalammalla tasolla pidempään sitä korkoa. Et pyrittiin niin kuin sillä estämään, että korkoa nostetaan niin korkealle. Et kyllähän tämä pelko, että se taantuma tulee, niin kyllähän se on se hallitseva ja kaikin tavoin nyt sitten keskuspankit pyrkii, että korkoa nostetaan mahdollisimman vähän, vaikka kuitenkin se inflaatio on se asia, että se pitäisi saada siltä tapettua. Ja tämmöinenhän higher for longer -ajattelu, niin tämä on ongelmallinen inflaatio taistelun kannalta, koska se voi tarkoittaa ja on tarkoittanut sitä, että korot ei ole niin korkealla kuin niiden pitäisi olla. Mutta siis kaksi aivan keskeistä asiaa, eli tämä soft landing ja higher for longer, josta niin paljon on puhuttu markkinoilla, niin tässä kokouksessa molemmat pyyhittiin pois. Tuoma laitoi nyt sitten vielä, että näette, että mitä tuo markkina uskoo, eli markkinoiden mielestä ohjauskorkoa ei ihan nostettaisi tuonne 5,6 efektiivisesti, vaan vähän jäätäisi alapuolelle, eli se yksi nosto sieltä voi tulla tai voi olla tulematta, mutta sitten kun mennään vuoden päähän, se on tuo oranssi viiva, niin sitten kuitenkin korkoa olisi jo laskettu tuonne 4,75 suurin piirtein alaraja, ja siinä mielessä higher for longeria, niin markkinoilla ei ole kyllä sitten uskottu. Näin. All right. No, sitten mä katsoin ihan, että no, miten tämä markkina nyt tässä on kehittynyt viime aikoina, koska tässä nyt on ollut sellainen niin kuin piirre, että tuo pitkä korko, niin se on noussut kyllä voimakkaasti. Et siinä se näkyy tuossa kuvassa, tuo oranssi paksu viiva, niin se on kyllä nyt lähtenyt nousemaan. Ja me ollaan siellä niin kuin 4,7% paikkeilla, yli 4,6% joka tapauksessa. Ja sitten kun katsotaan näitä tasoja, missä oltiin vuoden alkupuolella, niin se oli suurin piirtein 1,3% yksikköä alempana. Ja se on siis
kun puhutaan yli prosenttiyksikön noususta alkuvuodesta, niin se on kyllä merkittävä. Eli kyllä tuo pitkä korko on nyt sitten noussut. Ja tuo harmaa, jossa on sitten osakkeet, niin siitä näkee, että se on nyt sitten tullut vastaavasti alas, kun tuo korko on noussut. Ja mä sanoisin kyllä sillä tavalla, että jos tuo nyt tuo pitkä korko ylittää tuon 4,3 ja 4,4, niin kyllä se on jo ollut ongelma osakkeille. Ja nyt kun se on vielä korkeammalla, niin kyllä se on jo vähän turhan korkea taso osakkeille. Eli kyllä tämä pitkä korko on nyt sillä tasolla, joka tulee siirtämään sijoituksia osakkeista tuonne korkopuolelle. Siltä se vaikuttaa. No, Powellilta kysyttiin vielä, että no minkäs takia tuo pitkä korko nyt sitten on noussut? Niin musta Powell vastaa niin kuin ihan oikein tässä kohdassa ja vastaa sillä tavalla, että koska tuo talousdata on ollut niin vahvaa, eli sitä kasvua on ollut siellä, niin sitten niitä inflaatio-odotuksiakin on siellä, ja sen takia sitten tuo pitkä korko nousee. Mutta musta tämä on se niinku pääasia, mutta tämä ei ole niinku se ihan koko tarina. Se toinen tarina on se, että tuo pitkän koron taso suhteessa historiansa ja inflaationsa, siis kaksi asiaa, siis niinku, miten se on ollut yleensä ja miten se on ollut yleensä suhteessa inflaatioon, niin se on kyllä liian matalalla, eli ihan hyvin voisi kuvitella, että on voinut kuvitella, että tuo pitkä korko nousee, ja niinhän se on noussutkin. Ja toinen juttu on sitten se, että Fedi edelleen pienentää reippaasti tasettaan, joka tarkoittaa sitä, että tarjontaa on enemmän markkinoilla pitkissä koroissa ja jonkun sitten pitää ne ostaa, ja kun se kysyntä-tarjonta-tasapaino on niin kuin tuohon suuntaan kallellaan, niin aina kun on niukkuutta, niin niiden sen niukkuuden kohteen hinta pyrkii nousemaan, ja niin se on nyt tässä tapauksessa on pitkänkin koron kohdalla, eli niitä ostajia nyt ei niin hirveästi sitten ole. Näin. Ehkä tuosta vielä, että minkä takia nuo osakkeet nousi tuossa sanotaan touko-heinäkuussa, toi harmaa noin voimakkaasti, vaikka korot nousi, niin siinä varmaan niin kun, on se, että se korko ei ollut vielä riittävän korkealla, että sitten se piti mennä sinne 4,2 paikkeille ja sitten se alkoi oikeasti jarruttamaan. Mutta toinen asia on sitten se, että tuossa oli nimenomaan tämmöistä tekoälyhuumaa, ja erityisesti nämä yhdysvaltalaiset teknologiaosakkeet ja ne osakkeet, jotka ajateltiin hyötyvän tekoälystä, niin ne nousivat. Eli tässä on sitten näitä odotuksia paremmista kassavirroista superteknoissa, ja se selittää tuota harmaan nousua touko-heinäkuun jaksolla. Mutta nyt sitten tämä ajuri on ollut tuo pitkä korko, joka on noussut tuon korkealle ja se on ruvennut painamaan noita osakkeita alaspäin. Näin. All right. No sitten vielä mä aina tämän ostopäällikköindeksit, nämä aina katson aika tarkasti, ja nyt mä otin sitten tähän tämän palvelusektorin, koska se on se työvaltainen sektori, ja mä laitoin tämän Kiinan, Euroopan, Japanin ja Yhdysvallat, ja sitten tässä on tämä vuosi ja pari edellistä vuotta. Ja nyt kun mä katson noita käyriä, niin tämä vastaa aika hyvin kyllä sitä yleiskuvaa, ja tämä on kyllä hirveän hyvä mittari, tai niin kuin laajasti ottaa sen talouskehityksen kiinni. Ja tästä nyt heti näkee, että niin kuin Eurooppa, joka on tuo oranssi, niin siinä ollaan menty selvästi tuon 50 rajapyykin alapuolelle, ja se kertoo siitä, että kasvunäkymät ovat siis jopa palvelusektorilla heikot. Pikkuinen nykäisy ylöspäin, mutta tuosta ei uskalla vielä oikein tehdä johtopäätöksiä. No, Kiinassa vähän samantyyppinen kehitys, mutta ei ole kuitenkaan vielä tuo 50 alapuolella. Japani on niin kuin hieman laskenut aika hyvällä tasolla, ja se mikä tässä nyt sitten on noussut tuolta keväältä, niin on tuo Yhdysvallat. Ja tämä on se kohta, mihin Powell viittaa, kun Powell sanoo, että tämä on se ilmentymä, mihin Powell viittaa, että nimenomaan se,
niin kuin palvelusektori on vahva, itse asiassa myös se teollisuussektori on vahvistunut tässä viime aikoina, ja tästä seuraa myös se, että työmarkkina pysyy kireen. Ja nyt jos haluaa vähän tarkemmin katsoa sitä työmarkkinaa, niin uusia työpaikkoja on syntynyt se 150 000 per kuukausi nytten keskimäärin 3 kuukauden ajan. Ja tämä on ihan hyvä luku. Taso on laskenut, mutta edelleen 150 000 per kuukausi on hyvä. Ja neutraali taso Pavelin mielestä olisi tuolla 100 000, mutta sitten jopa niin, että jos syntyy 34 000kin työpaikkaa, niin sekin vielä riittäisi pitämään työttömyyden paikallaan. Eli ei se työmarkkina vielä ole jäähtynyt riittävästi. No tästä eteenpäin, niin mä ottaisin tuon öljyn hinnan kehityksen ihan semmoiseksi tärkeäksi asiaksi. Ja meillä on öljyhinta kävi siellä 95 dollarissa, nyt se on siinä pikkusen 90 alapuolella, mutta edelleen siis korkea taso. Ja nyt kyse ei ole siitä, että kysyntä olisi kasvanut öljyssä ja se olisi nostanut öljyhintaa, vaan kysymys on siitä, että Saudi-Arabia on leikannut tuotantoa ja Saudi-Arabia on halunnut, että öljyn hinta on siellä jossain 100 dollarin paikkeilla. Ja nyt vielä on niin kuin hyvä huomata, että tässä ei todellakaan kysyntäasiasta kyse, vaan siis varastojen öljyvarastothan ovat tippuneet, eli siellä alkaa olla niukkuutta ja öljyhinnan pitäisi laskea, mutta just tästä tuotannon leikkauksesta johtuen niin öljyhinta on noussut. Tämä on nyt inflaatiolle lyhyellä aikavälillä huono juttu, kun öljyn hinta nousee, hinnat nousevat, mutta kun tästä mennään vähän eteenpäin, niin kyllä tuo öljyn hinnan nousu leikkaa sitä ostovoimaa ja kulutusta, että kyllä tämä niin kuin aika nopeasti tulee näkymään siellä kulutuksessa. Ja tämä ei ole niin kuin ongelma keskuspankkeille, siis inflaation mielessä, vaan tämä auttaa keskuspankkeja tuomaan sitä inflaatiota alas. Eli öljy on tämmöinen vähän niin kuin vero kuluttajille. All right. Nyt tuli musta nämä niin kuin aivan keskeiset tuosta Fedistä, eli tämä soft landing-ajattelu ja sitten higher for longer. Voi vakuuttaa, että näistä on puhuttu aivan mielettömän paljon markkinoilla, ja mun mielestä molemmat on niin kuin ihan illuusioita, että molemmat mantrat, niin ne ei ole ollut mitenkään rationaalisia, ja nyt Fedi mun mielestä enempi tai vähempi, mun mielestä niin kuin enempi poisti nämä sieltä keskustelusta. Saa nähdä nyt sitten, miten tässä käy. All right. Näin tällä kertaa ja palaillaan taas. Se on morjestaan.